Moi! Nyt on perjantai ja tänään me jatketaan kadonneen joulumielen metsästystä ja suunnataan taas Raumalle. Tänään Raumalla on siis semmoinen tapahtuma kuin Tonttujen yö ja me mennään sinne äidin, poikaystävän ja mun kummitytä Jannin kanssa metsästämään kadonnutta joulumieltä. Mä aloin kyllä vähän saamaan joulumieltä takas. Mä laitoin meidän ikkunoihin tämmöiset pienet tähdet ja meillä ei hirveästi mitään joulukoristeita. Mut meillä on tällaiset pienet jouluautokoristeet, sit toi valo ja sit tämmönen keinuheppa, niin ne mä laitoin. Ja sit mä sain vihdoin aikaiseksi vaihtaa tänne patterit. Niin nyt täälläkin on taas valot. Ja mun mielestä tämmöset valot tuo aina semmoista hyvää joulutunnelmaa kyllä. Nyt ennen kuin mä voin täysin antautua joulufiilistelyyn, niin mun pitää vielä tehdä töitä. Et sit illalla voi hyvillä mieli mennä sinne Raumalle. Mä oon myös saanut aika hyvin joululahjoja ostettua ja loput on semmosia, että mä suurin piirtein tiedän mitä mä oon ostamassa, niin sit täytyy vaan ostaa. Tänä vuonna joululahjoissa mä oon yrittänyt miettiä niin, että mä oon oikeasti kysynyt kavereiltakin, että mitä tarvitset. Jotkut on tarvinnut alushousuja, jotkut on tarvinnut sukkia, jotkut haluaa mausteita. Että oikeasti ostaa semmosia, mikä on toisella toiveena. Ja sitten, että jos joku haluaa vaikka mausteita, niin ostaa semmosia vähän kalliimpia, ehkä parempia mausteita, mitä ihminen ei itse varmastikaan raskis ostaa. Niin mun mielestä se on hyvä joululahja. Mut nyt töitä. Joulumieli löydetty. Janni löysi piparitarjoilu. Et tarviiko kirjoittaa, että en ole minä. Saaks niitä kiristettyä jotenkin? Joo. Vanhalla Raumalla kyllä ihanaa tunnelmaa. Mun mielestä näille kauppoja pitäisi tälle jouluaikaan aina kyllä auki tälleen myöhempää. Oli kyllä kiva Raumarissa, niin mä menen moikkaa kavereita. Hyvää huomenta. Mä jatkan tähän samaan videoon nyt tämänkin päivän. Eilen oli ihan sikakiva päivä Raumalla. Ja nyt mä oon menossa Annikselle kello aamu 9 lauantaina. Mä en saanut kauheasti mitään kuvattua, kun me vaan harkattiin ja me jumituttiin katsoa jotain vanhoja musavideoita. Mut nyt me mennään deiteille poikaisella kanssa Merrimonkkiin. Se on kiva, kun se on pois keskussa. Se on siis Reposaaressa. Siellä voi rauhassa olla, pelata gimplee ja pääsee vähän pois tästä niinku keskustasta. Täällä on ihana rauhallista. Where I started once as a mouse, once as a martyr, once as a warrior, falling timid me. Hallo, meidän chips on paras annos täällä mun mielestä. Tuleeko jaksi? Mä keskityn kakkuun. Sun tarvitsis saada kolme samanlaista. Kotiin lähdön aika. Silleen
Reposaaressa ikin kauhean pitkään hengailtu. Lähinnä käydään syömässä. Tietää kuinka kauheasti mitä ookkaan. Hesitate.